minä tässä hei. Tällä kertaa valmistetaan kesäkeitto. Joo, kesäkeitto. Vähän kasvisruokaa pitkästä aikaa. Tätä on toivottu ja pohdittu, että pystyykö tästä tekemään oikeasti hyvää. Jotkuhan tykkää ihan kesäkeitosta ihan sellaisena kuin se onkin. Mutta mä yritän tehdä tästä semmoisen oikein kesäisen kesäkeiton. Eli tuoda vähän semmoisia kesän makuja. Tehdään maissi grillataan, mikä tähän tulee. Ja sitten savustetaan kukkakaalia. Että saadaan vähän semmoinen kesäinen semmoinen savun maku siihen. Semmoinen hento savun maku, grillauksen makua pikkusen. Katsotaan, millainen tästä tulee. En tiedä yhtään, mutta kohta se nähdään. No niin, lähdetään tästä kukkakaalista liikenteeseen. Me tehdäänkin tästä nyt vähän tämmönen erilainen setti tällä kertaa tästä kesäkeitosta. Mä yritän saada tästä mahdollisimman hyvän makusta, että tässä on sellainen. Niin otetaan toinen halki, nämä nupit voidaan irrottaa. Sitten savustuspönttö sinne vähän puruja pohjalle. Mulla on tommosia omenapuun puruja, mutta nyt mikä semmonen on. Ja kukkakaalit sinne pönttöön, eli me tosiaan tehdään tämmönen savustettu kukkakaalipyree tähän meidän keittoon, niin saadaan siihen vähän semmoista kesästä tunnelmaa. Sitten yksi soolo valkosipu, otetaan sieltä kuore pois ja se ei kans tonne pönttöön vaan, sekin savustetaan. Ja tää on helppoa hommaa, ei muuta kuin luukku kiinni ja sitten tää pönttö tulen yläpuolelle, jolloin se tuli lämmittää noita puruja ja tuottaa savua ja lämpöä. Ja nää saa sitten savustua tunnin verran. Ja tulen lähteenä mulla on nyt sitten ihan palavaa kaasua, kaasugrilli, semmonen juttu. Me tullaan tätä grilliä muutenkin tarvimaan, niin tää on aika näppärä. Ja sitten porkkanoita. Porkkanoista saa hyvä makeus. Nämä me sitten ihan vaan kuoritaan. Ai että, uskomatonta eritointitaikuutta. Oikein hyvää. Sitten voidaan ottaa tuosta nupista vihreätä osaa vähän pois. Ai että, kaunista. Sitten tehdään näistä kuutioita. Tää onkin jännittävää, katsokas. Tosta, noi, tosta. Ja sitten tosta, noi. Kuutioita. Sitten laitetaan vettä kattilaan ja keitellään noita porkkanoita siellä vedessä. Joo, tää on tällainen, miten tämmönen kesäkeitto tehdään, tää on hyvin jännä. Elikkä porkkanat vaan sinne, siitä niin. Oikein hyvää duunia. Nyt mä vihdoin ymmärrän, kun kasvisruokailijat aina sanoo, että sä et vaan osaa tehdä kasvisruokia. Sen takia sä et tykkää, niin nyt mä ymmärrän, ei tää kyllä helppoa oo. Sitten vähän maustepolitiikkaa, eli tää on tässä tämmönen, tää on tämmönen ikiväri tai tämmönen, kuoritaan se. Nyt me leikellään se pieneksi kuutioksi. Me tullaan myöskin vähän murskaamaan sitä, laitetaan se tämmöiseen murskaimeen, eli murtelliin. On tämmönen uusi kivinen iso oikein tää. Ei sillä, että koolla nyt olisi väliä, mutta on tää iso nyt paljon parempi. Elikkä ne sinne vaan. Perään vähän suolaa, ihan hintsusti myös sokeria ja ei muuta kuin tampaamaan. Tää tulee sinne keittoon kyllä jossain kohtaa, mutta me tehdään tälle tämmönen pieni esikypsennys. Elikkä hakataan tää suolasokerissa ihan pikkuseksi tollasta mössöä tehdään siitä. Sitten vähän viinietikkaa, niin toi happo antaa sille semmoisen pienen kypsyyden. Se lähinnä vaan vähän pehmentää sitä makua siinä. Niin ei ole sitten semmonen liian stydi inkivääri, kun laitetaan tää sinne keittoon tossa vähän myöhemmin. Hetkeksi vielä syrjää. Sitten vähän perunoita ja ette ikinä tuu arvaamaan, mitä me näille tehdään. Koittakaapas ihan mielessänne miettiä, että mitä näille tehdään. No niin, ette varmana arvannut, te luulitte, että nää kuutioidaan, mut ei. Nää itse asiassa siistää ensin. Otetaan tosta noita vähän paskoja kohtia pois. Ja sitten vasta ne kuutioidaan. No niin, ette arvannut. Mä sanoin, että te ette arvannut. Kaikki luuli, että ne kuutioidaan. Mutta ei niitä vielä ensin siistitään. Mun tommosia paskakohtia jonkin verran pitää siistiä ensin. Ja sitten vasta kuutioidaan. Eli ihan vaan tosta ja tosta. Neljään osaan ja siitä tommosta snippety snap. Tulee tollaista hyvää kuutiota. Noi. Perunat voidaan sitten lisätä sinne tässä kohtaa. Noi porkkanat saa vähän aikaa ensin kiehua siellä, koska ne ottaa vähän kauemmin kypsyä. Nämä varhaisperunat tulee sille aika nopeasti, niin sen takia tämä järjestys. Tämä on tämä kasvisruoan tekeminen aika monimutkaista, helvetin monimutkaista puuhaa. Sen takia suurin osa ihmisistä ei tykkää kasvisruoasta, koska tämä on niin vaikeaa tehdä, että ei ole ikinä syönyt hyvää kasvisruoasta. Tässä on tämmöiset vihreät sipuli sitten. Otetaan nämä valkoiset osat erilleen ja sitten noi vihreät osat erilleen ja ne menee sitten eri aikaan, kun ne kypsyy vähän eri aikaan. Näissä saattaa vähän olla multaa välissä, niin voi pikkusen huuhtaista ja sitten vaan leikataan toi valkoinen osuus tommoseksi aika isoksi palaseksi. Tommoseksi noin. Kaipäätä voi pieneksikin leikata, jos haluaa, mutta tää on ihan hyvä, että pientä rakennetta saa jäädä tähän. Se laitetaan tonne kattilaan. Noin. Oikein hyvä. Sitten voidaan kurkata vähän meidän pönttöön. Ai että, oikein hyvän näköiset on jo. Nämä rupeaa melkein olemaan jo silleen kypsiä. Antaa olla vielä vähän aikaa. Voidaan tässä kohtaa myöskin grillata nämä meidän maissit. Tästä maissista saadaan semmoinen hyvä kesäinen grillauksen maku tähän meidän keittoon. Saadaan oikein semmoinen hyvä kesäinen kesäkeitto. Voi olla kun vähän valelee, niin saadaan näihin oikein hyvä semmoinen paahtuneen voin maku sitten. Tämähän on kypsää tavara jo, että ei me oikeastaan mitään muuta haluta kuin ihan vaan vähän tommonen grillauksen maku tuohon pintaan. Ai että.
Grillattua maissia. Onko mitään kesäisempää kuin grillattua maissia? Kysympää vaan. No, grillattu makkara on tietty kanssa toinen ja kalja, mutta nyt meillä on grillattua maissia, kun tehdään kerran. Meitähän on makkarakeittoa, että sikäli. Sitten lisätään tänne vähän sugar snaps. Joo, semmosia. Mä en nyt löytänyt näitä tuoreita. Kesäkeittohan tulisi periaatteessa aina tämmöisiä tuoreita kaikkia tällaisia, mutta näitä ei nyt ollut, niin laitetaan nyt sitten tämmöisiä pakkasia. Pyöräytetään hiukan, niin saadaan ne lämpeämään. Sitten tämä meidän inkivääri. Se on nyt sinne vähän aika kypsynyt, voidaan se tässä kohtaa lisätä. Että tämä rupeaa olemaan tämä keitto aika valmista, tätä ei tässä kohtaa enää ihan kauheasti lämmitellä, niin tässä kohtaa tuo inkivääri voidaan lisätä. Pilottu maissi meillä on täällä nyt ihan valmista, ja muuta kun otetaan sitä vaan tuo liha irti, se keskiosa, se kova, niin se jätetään siihen sitten ihan oma arvonsa. Voidaan vähän leikellä pienemmäksi, mutta ei sitä nyt tarvitse miksikään ihan superpieneksi jauhaa, että kyllä kesäkeitossa saa vähän rakennetta olla. Ja sinne joukkoon vaan. Ja sitten voidaan lisätä vähän maitoa. Mä oon tämmöistä punaista maitoa, laitetaan sitä, niin saadaan hiukan enemmän siihen semmoista täyteläisyyttä. Vähän suolaa. Tarkastetaan maku. Joo, se on ihan hyvä. No niin, ja sitten päästään tekemään tää meidän sauhukukkakaali. Elikkä me tehdään tästä savustettu kukkakaalipyree. Joo, ja tää on valkosipuli. Tää kuuluu siihen myöskin. Eli tää on niinkin simppeli vaan, että pistetään nää vähän pienemmäksi nää kukkakaalin palaset. Sitten purnukkaa, valkosipulit myös sinne, pari desiä kuohukermaa ja sitten vaan hieroma sauva töihin. Blenderi olisi parempi periaatteessa, sillä saisi vielä silkkisemmän semmoisen ihanan savustetun kukkakaalipyreen. Jos esimerkiksi käytät tätä samaa pyrettä jossain muussa annoksessa, niin ehdottomasti suosittelen käyttämään blenderiä. Mutta tää nyt tulee keittoon, niin vittuksella on mitään väliä, että kuinka sillä se on. Joo, sitten maustetaan ihan vaan suolalla. Ei tarvitse mitään sen ihmeempiä mausteita laittaa. Sulla riittää oikein hyvin tää savun aromi on oikeastaan se suurin mauste tässä. Sitten maistetaan. Ai että, aivan helvetin hyvä. Ei muuta kuin sekaa vaan. Tänhän voisi myös laittaa ihan erikseen siihen annoksen päälle, jos taisi vähän kauniimman näköistä. Blenderillä saisi tästä semmoista ihanaa, ehkä myöskin vähän kuohkeampaa semmoista vaahtomaista, niin sitten voisi sitä siihen laittaa kauniisti päälle. Mutta koska mä nyt olin laiska paska ja vedin tän sauvatärisyttämillä, niin mennään tänne joukkoon, niin pilontuu sitten toi vähän karskirakenne. Pieni pyöräytys ja maun tarkistus tässä kohtaa. Pieni suola sinne vielä ja sitten viimeinen silaus, tämmönen hyppysellinen voita, niin saadaan siihen semmonen ihana pehmeys sitten vielä ihan lopuksi. Oikein hyvää. Sitten vaan kansi päälle. Tässä kohtaa voidaan ottaa lämmö pois ja antaa makujen tasaantua semmonen 15 minuuttia. Oho, meinas sipulit unohtui ihan valla. Juu, otetaan nämä sipulit täältä sitten. Mä pesin nää ja sitten vaan niin leikataan nää vaan pieneksi siipaleiksi nää sipulit, loputkin sipulit ja sitten ne menee sinne joukkoon. Näitä ei tarvitse kyllä yhtään niinku kypsytellä. Ihan vaan, että nää vähän lämpää siellä keitossa, niin se riittää. Nää niinku kypsyy sillä sekunnilla, kun ne koskettaa sitä kuumaa nestettä, niin se on siinä. Huhujakkaa. No niin. Nyt tosi pulitkin ja nyt voidaan sitten vielä pyöräyttää kaikki sekaisin ja kansi päälle ja lämmö pois, annetaan hautua sen 15 minuuttia vielä. Eli ei muuta kuin hetken päästä sitten lähdetään annoksen kasailuun ja maisteluun vielä. Kesäinen keitto on kesäinen kesäkeitto kesäkeitto. Nam nam. Joo, siis maut on kyllä oikein hyvät. Ei ole kyllä makujen puolesta valittamista, mutta täytyy kyllä sanoa, että toi olisi kyllä kannattanut blenderillä vetää siitäkin huolimatta, että se pyree tuli tähän keittoon. Tässä on vähän tuommoinen rakeinen tuntuma tuossa pyreessä. Se olisi ollut kivempi, jos se olisi ollut täysin sileä. Nämä muut kasvikset antaa kyllä tarpeeksi tälle rakennetta, mutta maut on kyllä oikein hyvät. Semmoinen ihan hintsu pieni savuinen aromi tulee siitä kukkakaalipyreestä, mikä on itsessään siis tosi hyvää. Suosittelen kyllä testaamaan, jos ette ole koskaan kokeillut. Ja muutenhan tässä on tosi tämmöiset raikkaat, aika makeat maut. Tämmöinen hyvin täyteläinen, suolaisen makea. Hyvä keitto kyllä. Ei tässä. Mutta on tää silti vaan kesäkeitto. Vaikka tää onkin oikein hyvä keitto, niin tää on silti kesäkeitto. Että jos et tykkää kesäkeitosta, niin tuskin sä tästäkään mitenkään ihan helvetisti innostuisit. Mitäs mä nyt heittäisin? Sanotaan nyt vaikka, että 2,5 tähteä. Tässä on pikkusen liikaa vaivaa suhteessa siihen, kuinka hyvä tää on. Tietysti tää on mun henkilökohtainen mielipide. Mä en oikein oo semmonen kesäkeitto-fani varsinaisesti. Mutta toi savustettu kukkakaalipyre on kyllä oikeasti tosi hyvä, että sitä kyllä voin suositella. Kansi vaan tehdä se blenderillä, toi rakenne jäi vähän liian rakeiseksi meikäläisen makuun. No niin, se oli semmoista tällä kertaa. Kiitos oikein paljon, kun viihdyit seurassani tämän jakson verran. Ja me nähdään sitten ensi jaksossa, ensi kujeiluja. Pistäkää ihmeessä lisää kommentteja ja kommenttiosioon, mitä muuta jännittävää te haluatte, että mä teen. Joo, hei kai siinä. Nähdään. Moikkelis, koikkelis, moi moi.